No, tervehdys vain. Eli hola compañero. Kai teet pitää toivottaa tervetulleeksi katselemaan minun ensimmäistäni YouTube-videota. Sen näkee sitten, onko tämä ensimmäinen ja viimeinen. Ja kysymys varmaan herää, että miksi helvetti mä nyt alan jotain tällaista tekee. No se nyt on ollut sellainen kaukainen haave tässä aina. No ei aina. Pitkän aikaa kumminkin tehdä tällä video. No nyt sattui sit silleen sopivasti, että me lähdettiin Riikassa käymään. Ja kun mä en ole koskaan aikaisemmin lentänyt ulkomailla, niin ajattelin, että kuvaillaan tästä nyt ihan täyspitkä vlogi. Ja jos näitä YouTube-videot nyt alkaa tulemaan enempi, niin mä haluan, että se on niinku sellaista rentoa vlogailua, sekoilua vähän, mut sillä pienellä twistillä, että aina tehdään jotain uutta. Ja siksi sarjan nimeksi tuleekin Hyppy tuntemattoman. Ja nyt tässä videossa tapahtuu just pari uutta juttua. Eli mä menen ekaa kertaa ulkomaille lentokoneella sekä tää ylipäätään YouTube-meno. Mun pitää todeta, en mä tosiaan oo mikään pro, en millään tavalla. Siis noi klipit, ne on kaikki heilahtanut, enkä mä osaa puhua mikkiä ja ties mitä kaikkea. Mut jos mä teen 100 videoa, parannan joka videosta yhden asian, niin sit 100 videon päästä alkaa olemaan jo ihan ok kontenttia. Että älkää laittako rimaa liian korkealle. Ja joo, ehkä mä nyt oon jo jankannut ihan riittävästi. Tuli jo varmaan pointti selkeäksi. Lähdetään kattelemaan, minkälaista klippiä me sain kuvailtua ja miltä meidän reissu näytti Riikassa ja näin. Ei mitään. Laittakaa turvavyöt kiinni ja nauttikaa matkasta. Vittu, mulla on joku salama. Ja nyt ollaan Riikaa saavuttu ja lento meni hyvin. Korvat meni vaan ihan saatanan tukkoon ja sattu korviin, mutta että muuten meni kyllä hyvin. Ja saatiin laukkukin sillä, että tultiin portista, käveltiin tohon, tsekattiin, hetkinen, onks toi meidän laukku? Ihan niinku instana, se oli täydellinen ajoitus. Nyt etsimään, tai ylipäätään bussi, millä päästään keskustaan. Ja ruokaa vois seuraavaksi lähteä metsästä. Palataan. Otettiin Boltti. No eikä se kuskihan ei löytänyt edes hakee meitä. Ja nyt se vaan katos. Se otti ja lähti. Otetaanko me nyt tää pösö itselleen vai mitenkäs? Joo, Bolttikuskihan löyti loppujen lopuksi auton kyytiin ja lähdettiin tykittämään ja
Sehän oli perkele melkoinen rallikuski. Se ei paljon väistellyt. Tai niinku sanotaanko näin, että heikommat väisti siinä kohtaa. Ja nyt saavuttiin hotellille ja no check-in on vasta niinku 3, mutta käydään nyt kyselemään, voiko laukkuu jättää tohon tai saisiko ylipäätään sit vaikka huoneen jo aikaisemmin. Että katsotaan. Welcome to my crib. No niin, asunnon esittely. Heti kun tullaan sisään, näkyy käytävä tässä näin. Ja siitä löytyy oikealta vessaa. Sieltä löytyy kato kylpyammetta ja kaikkea mahdollista. Sitten päästään tänne. Missä me eletään parisen päivää. Se on sellainen 33 neliöä, kuulkaas. Vimosen päälle se. Tähän kuulkaa ottaa vaikka lasin viiniä tässä nojatuolissa ja... Kyllä. Ai. Kyllä kelpaa. Eiköhän mennä eteenpäin. Oi. Tsekatkaapa mitä niinku ostettiin hotellihuoneeseen. No toi ei oo myynnissä, mä en ostanut. Se on ihan niinku ilmais sivutuote tässä. Mut tällaiset setit hotellihuoneessa. Jumalauti, että kelpailee. Me lähdemme kylpemään. Pikku rentoutumishetki tuolla spaassa ja emme aio kuvata siellä. Että joo. Ei muuta. Me lähdetään. Heissan hopsan. Nyt on spa-hetket spaailtu niin sanotusti ja oltiin villumassa. Oli kyllä mukava 3 eri saunaa ja sellainen normiallas ja kylmäallas ja pureallas, niin mikäs siellä olles 1,5 tuntia ja rentoutuu ja nyt tässä kohta vois lähteä taas etsiä ruokapaikkaa ja vois ehkä parit drinksut tosta painottaa alapaaris, niin eiköhän niillä tää ilta hyvin lutviudu. Palataan. Lähtekäämme alakertaan syömään yllättäen ja kuten jo varmaan aikaisemminkin totesin, niin parit juomat pystyis kyllä hyvin ottamaan tuosta, niin eiköhän mennä. Oho, päivä täys ja oli kyllä tosi kiva päivä ja kuten videosta näkee, niin meillä on ollut mukavat ja
Käytiin syömässä tossa hotelli. Keskityn nyt siihen nykymiseen. Okei. Joo, saitko kuivatettua nyt itse? Jep. Se mitä mä olin sanomassa. Vittu saatan! Haista paska pois sille mitään. Kokeillaan uusiksi. Noniin. Siis se miksi Johnu tossa kuivui on, koska mä huomasin, että mulla vittu nykii nää silmät vittu miten sattuu, kun mä kuvaan videoa. Mä en tätä just, siis mä en tee sit niinku tarkoituksella, mutta se häiritsee itseä ihan hitakseen. Ja se on niinku aina kun tekee jotain TikTokia tai jotain nyt tällaista. Niin vittu kun nyvittää saakeli noita silmiä. Niin nyt se häiritsee ja nyt toiseksi ei pääse yli eikä ympäri saatana tosta. Se Nyittää. alkaa olla vähän jo reissuväsymystä havaittavisen. Se on reissun ekat itkut vastaan, että ihan hyvin ollaan selvitty, että oi vitsi. Sait sä nyt kerättyä itse? Joo, sain. No niin joo. Jes, nähdään huomenna. Moikka. Huomenta. Kyllä aamupalalle menossa. Kello on 7.30. Täällä painetaan ihan vitun turistiin. Kuvataan joka ikistä talon nurkkaa ja tän on minä kuvailen. Johnu nautiskelee silmin noista maisemista ja etsitään jotain kauppoja. Katsotaan mitä löytyy. On täällä ainakin nättejä taloja sun muuta. Bye. Paikallista ruokaa syömässä. Tulimme Kyrkhovit alle ottamaan drinks. Se olisi piknikkiaika. Testis tänään tällaisia paikallisia pizzoloisia ja pari erilaista pullaa. Lähdetään maistelemaan. Tää ei maistu millekään. Todella iso pettymys. Ei jatkoa. Toivotaan, että tullaan paremmin. Uudet farkut jalkaa. Tällaiset oikein kivat kesäiset karkofarkut ja ajateltiin lähteä ihan tuohon alakertaan taas syömään. Se oli niin hiton hyvää safkaa eikä jaksa enää lähteä etsiä mitään toista, koska se saattaisi olla pettymys. Ja jos jotakuta kiinnostaa pullan arvosana, niin paskaahan se oli. Se oli joku vitun rusinapulla. Ja rusina ei tosiaan kuulu pullaan. Mutta palataan ruokaklipillä. Vaikka tällaisella hienolla valkoisella vaihdoksella.10年前你
待，落日倾泻下来。或许我的不安在作怪，你的眼神释怀，一下糊涂想象。Huomenta. 7.30 taas herättyin ja kävisin pesulla ja nyt aamupalalle. Sitten voi tulla ottaa huoneeseen taas pikku välikuolema ennen kuin lähettää kohti kyliä ja sitten lopulta kohti lentokenttää. Reissu alkaa olla taputeltu niin sanotusti. Eilinen päivä oli mukava, käytiin shoppailees ja syömässä ja tälleen chillattiin paljon. Tänään käydään tos Pyhän Pietarin kirkossa luultavammin ja katsotaan. Laukkui pitää vetää perässä, mutta että se nyt ei oo ongelma. Joo, lähdetään syömään. Heippa. Terve. Rupee alkaa olkea, juu. Niin, sitä olin sanomassa, että rupeaa olemaan reissu loppupuolella ja tultiin käymään vielä täällä Pyhän Pietarin kirkossa. Sisällä ei saanut kuvata, siellä oli kyllä kans nättiä, että olisi ollut kiva, mutta että ei saanut kuvata, niin kunnioitetaan totta kai kulttuuriin. Niin täällä ylhäällä sai kuvailla. Niin täällä ehdottomasti kannattaa käydä, jos tulee Riikassa käymään täällä. Tornihuipulle, että maksoi 9 € per naama ja on vörtti. Täältä näkee koko lafka. Joo. Me lähdetään varmaan vielä viimeisiä shoppailuja tekemään ja ehkä jotain ruokaa jälleen kerran voisi etsiä. Joo. Ei muuta kuin seuraavaan klippiin. Nopeat välipalat tässä. Maistuu. Löytyi tyylikkäät kengät. Mustia, ettinoja ja niket vielä. Vähän tällaiset vintage-tyyliset. Oikein passelit. 115 €. Tching. Löytyi johnukin kengät. On tällaiset koko valkoiset. Mitkä ne oli? Asikset? Juu, asikset. Ja tollaiset korkeammat. Wow. Oikein kivat. Ne oli 50 vaan. Alennuksessa. Nyt kelpaa painattaa kesä uusille stippua. Nyt me ollaan chillailemaan täällä jossain. Tuolla on vissiin joku Vapauden patsas vai mikäli ja torni toi nyt olikaan. Hörpätään vettä tässä ja Yes. tai Red Bullit. Ja ei pysty sanoa vielä. Mut joo. Päädyttiin pizzalle. Ja jälleen kerran vieläkin hyvän näköinen seuralainen. Ei oo lähtenyt mitkään. Ei oo vielä muuttunut tästä. No niin. Selvittiin melkein mutkitta tänne lentokentälle asti. Tai siis lentokentälle päästiin mutkitta. Mutta että meikä joutui huumekokeiluun tossa noin turvatarkastuksessa. Onneksemme se näytti ei mitään. Elikkä kai se on niin sitten negatiivinen tulos, ettei hälytyksiä. Meikän englannin taidolla, kun ei ymmärrä saatana mitään, niin se oli helppo homma. Ei siinä oikeesti mitään ongelmaa. Laitettiin kammat siihen ja mentiin läpi, piippas vaan ja sit vaan otettiin vähän ja that's it, tätterää. Nyt smoothie ja kohta 1,5 tunnin päästä nyt lähtee lentoja. Reissu oli jo erittäin hyvä. Joo, heitetään jotkut loppuspiikit sit vaikka kotosalvialta tai jotain. Eiköhän mennä näillä.
tällä kertaa taas. Joo, siltä näytti meidän Riikan-reissu ja mun ensimmäinen YouTube-video. Mä en halua alkaa sillä jankuttelemaan, että tilatkaa kanavaa ja kommentoikaa. Tai siis no joo. En mä halua pakottaa ketään tilaa. Tai mitään, ihan sama. Siis mä teen tätä vaan omaksi iloksi. Mutta olisi kiva kuulla, että voisitte sanoa niin kuin kivasti, pahasti ja loppujen lopuksi hyvästi. Heippa!